Tervetuloa meidän kanavaan. Ja nyt me jatketaan Haunted House-sarjaa. Wannabe. Joku semmoinen. Joo, täällä on ollut vähän taukoa, koska mä oon muuttanut pois Suomesta väliaikaisesti. Kyllä. Joo. Ja en ollut mennyt perässä. Joo. Ja nyt meillä tulee 3 taloa, mihin me ollaan käyty, mutta me löydettiin vain yhden niistä sen historian. Niin, eli eka talo on Helsingissä sijaitseva semmonen tosi vanha. Mä en nyt voi sanoa, että mihin se on käytetty, mutta se on nyt varmaan joku osa golfklubiin, niin whatever. Me ei päästy sinne sisään, siinä oli niinku varoitusmerkit ja kaikkea, ja ne ovet oli kiinni, että me ei haluttu niinku mennä sinne ihmisten keskellä sinne talon yrittää päästä sisään. Niin, joo. Ja toinen talo on semmonen, varmaan oli semmonen joku perhetalo kai. Joku omakotitalo tai joku semmonen. Joo, niin on Espoossa ja se on aika hyvässä kunnossa mun mielestä, että jos sinne joku ikinä muuttaakin, niin siinä on ihan vähän niinku tekemistä ylipäätään, että on taloja niinku pahimmissakin kunnoissa. Kolmas talo on se, mistä me löydettiin sitä historiaa. Niin me luetaan nyt sitä historiaa ja siis tää tarina on otettu Urban X Ninjasta. Koska se on ainoa source, mistä sitä löytyy. Niin, että se talo oli näköön vuokrassa.
jossain vaiheessa ja joo. Vuokraisännän ja vuokralaisen ystävyys oli katkolla vuoden 1998 talvella, jolloin vuokralainen iski varoittamatta isäntää kaulaan puukolla. Syytetty oli asunut vuosia isännän vuokralaisena ja he olivat tunteneet toisensa pitkän aikaan. Tapahtuma oli edeltänyt ryypeskelyyn läheisessä baarissa Valomerkin asti, josta he palasivat taksilla syyttäjän asunnolle jatkamaan iltaa. Syytetyllä oli rästissä vuokrarästejä ja pieniä vippejä, mutta he eivät häirineet yhteiseloa. Tekijä ei osannut sanoa järjellistä syytä teolleen. Molemmat joivat olohuoneessa olutta, kunnes syytetty nousi tuolista ja lähti keittiöön hakemaan tupakkaa. Pian hän ilmestyi lepotuolissa istuvan isännän eteen ja löi isäntää äkkiä arvaamatta kaulaan puukolla. Aggressiosta ja vihan määrästä kertoo jotain se, että hevosenpääpuukon 14 senttiä pituinen terä tuli ulos lyöntikohdan vastakkaiselta puolelta. Isäntä sai puukon pois kaulasta ja lähti verta vuotavana asunnolleen soittamaan sairasautoa. Verenvuotoa hän yritti hillitä painamalla samalla oikealla kädellään kaulan vasemmalla sivulla oleva haavaa. Puukon hän jätti asuntonsa, mistä poliisi oli löytänyt sen muovipussista. Surma oli jäänyt yritykseksi. Uhri toimitettiin sairasautolla päivystyspoliklinikalle, jossa haava oli avattu. Leikkaussalissa todettiin jonkun verran lihassäikeitä katkenneen. Verenvuoto oli vain kohtalaista, mutta tilanne olisi voinut olla pahempi. Pistokanava meni aivan valtimon vierestä. Mikäli pisto olisi osunut siihen, olisi tilanne ollut hengenvaarallinen. Nyt tilanteesta ei jäisi uhrille merkittäviä pysyviä vammoja. Uhri kotiutui sairaalasta 4 päivän kuluttua tapahtuneesta. Sairaslomaa hänelle myönnettiin 5 viikkoa. Syytetty puhalsi tekohetkellä alkometriin 2,6 promillen lukemat. Hänellä ei ollut aiempia vakavia rangaistuksia, mutta hänen todettiin käyttäytyvän alkoholin alaisena aggressiivisesti. Vuotta aiemmin hän oli humalassa laittanut leikillään uhrin kaulalle puukonterän. Nyt leikki oli muuttunut todeksi, vaikka tapon yrityksestä hänellä ei ollut kuin harmaita muistikuvia. Hänen otettiin kiinni heti poliisin saapumisen jälkeen kello 2.45 ja pidätettiin samana aamuna kello 9. Vangitseminen alkoi 5 päivää myöhemmin, josta jatkui automaattisesti rangaistusseuraamuksessa saatu vankeusrangaistus. Tapahtumasta jäi isännälle näkyvälle paikalle 2 arpea. Arvet sijaitsevat suoran edessä aataminamenon alapuolella sekä kaulan sivulla korvan alapuolella ja solisluun kohdalla. Syytetty sai tapon yrityksestä 3 vuoden ja 6 kuukauden vankeusrangaistuksen syyttäjän toivomaan 5 vuoden sijaan. Yleisen elämänkokemuksen perusteella syytetyn oletettiin tietävän, että kaulan alueella osunut isku olisi hengenvaarallinen. Tekovälineenä käytetty puukko julistettiin valtiolle menetetyksi. Ja syytetyn tuli korvata suunnilleen 30 000 markkaa tuolloin ja valtio kustansi uhrille noin 13 000 markkaa. Toipumisen jälkeen uhri oli kärsinyt jatkuvista kivuista ja säryistä kaulassa sekä hartioissa, erityisesti pään vasemmalla puolella. Nukkuminen ja syöminen oli ollut vaikeaa muutamia viikkojen ajan, eikä vasenta kättä voinut kohottaa tai käyttää sitä raskaiden tavaroiden nostamiseen. Uhri kertoi myös yöllisistä painajaisista, joista on nähnyt kokemansa säilyttää edelleen. Isäntä palasi sairaalasta joksikin aikaa asumaan kotitalonsa, mutta pian hänen kuntonsa heikkeni eikä hän kyennyt enää tekemään piha- tai lumitöitä. Myös kaupunki oli väijynyt tonttia ja tuskin uusisi päättymässä olevan vuokratontin vuokrasopimusta. Talo oli liitetty viemäriverkkoon, mutta WC-tiloja ei ollut. Raihnaisena siirtyminen pihan takaosassa sijaitsevaan paskahuussiin oli työlästä. Mihinkään ei tosin eläkkeellä ollut kiire, mutta kivut eivät innostaneet ylimääräisen liikkumiseen. Kaulaan tullut puukotus tuntui vielä muuallakin kuin vain muistoissa.
Vuokrasopimuksen päättyminen oli ollut ennakkoittavissa ja siksi talon kunnostukseen ei oltu panostettu. Hätäapuna seinäkin oli paikattu uretaanivahdolla, joka oli korjauksin halvin, mutta huonoin ratkaisu. Joo, ja se koostui niinku 2 osasta. Koti, että toisessa oli tavallaan se päärakennus itsessään ja toisessa oli sitten semmoinen vähän niin kuin WC-huusimainen rakennus ja siellä oli sauna ja kenties joku varasto tai näin. Joo. Mutta toivottavasti nautitte videosta. Joo, ja seurakaa kanavaa. Kyllä. Joo, ja toivottavasti tulee nyt ainakin lisävideoita toivottavasti, mutta ei enää varmaan luvata mitään, koska who knows. Kyllä. Mut joo. Kenties mä muutan tällä kertaa jonnekin. Voi olla, ei kukaan tiedä, mutta joo, toivotaan, että tulee enemmän videoita. Jos ei tule, niin voi, mutta niin. joo, yritän keksiä jotain uutta videoaihetta, koska ei niitä hautaus, mikä vittu ei, autiotaloja ole enää kauheasti, niin kuin ainakin meidän ympärillä. Että ne on hajotettu tai niin. Purettu pois ja jotain, tai sit niistä ei ole mitään tietoa vielä tai jotain. Niin, että pitäisi joko tulla niitä lisää jotenkin tai sitten lähteä kauemmas etsimään. Joo. Joten se on vähän näin, mutta katsotaan, se selviää. Joo, jos me saatais jonkun jotenkin päässytty vähän pidempään, niin menty vähän pidemmälle sitten näiden talojen kaettiin. Joo. Juuri näin. Joo, kiitos, että katsoitte videomme. Joo. Moikka! Bye!